kotikentällä. Tossa käy sulujauta. Vähän kotikentällä. Sullakin on kyllä kalloa, mutta pistä yksi sinun reikiä vielä, niin tää on 1 pykälän kirehmällä. Se on vielä löysällä toivaa. Seuraavaksi mä lähden Leijonarkon kanssa. Kysy sää paikalla. Mä haluan tietää mihin asti vihman loppuun. Sen takia pysyt paikalla. Vaikka se kiristyy, niin älä kuule perässä. Hoho! Tämmönen keppi on. Sinnekö se jäi? Hyvä! Oi kova! Siitä pitää. Oi! Nyt on parempi. Oi! Ja voi. Vieläkö? Vieläkö? Luis. Joo, kyllä tätä jaksaisi. Kyllä sinä tätä jaksaisi. Kyllä mä jaksain. Ota keppi pois ja viskaa tänne laatikkoon. Se on kiva.
Jos saat silitettyä ilman. Pitkät teläyttää itse. Selkälihaksia, että se vähän rupee rentoutumaan ja lähtee jännittämään. Kattoo nyt. Maalimies vähän vaihtunut. Ei jatkuvasti ole varaa ostaa uusia. Käykää lenkillä Talvi tulossa ja takkia ei. pitkällä hinnalla kääntyy ja tuut sitten tästä kelkan vierestä ihan takaisin. Katsotaan vielä, että haluaa maistaa. Täytyy ottaa pois, se on tää antiikki tai Joo, takaisin vaan. Silleen, että itellä ihan punsiksi vuotona kelkkaa ja koira menee mistä menee, sen ei tarvii. Ei ole pakko enää tutustua, jos ei halua. Mitäs jätkä, ootko lähtenyt vähän leikkimään tänne? Lähtenyt leikkimään meidän kanssa? No ole, joo. Kutsukaa. Kom!
tullut mitään suuria järkytyksiä tai yllätyksiä. Ok. Se mitä me saatiin tänne paperiin, toimintakyky, se rohkeuspuoli. Siinä on erikoiskokeena kelkka ja pimeä huone, mutta sitten katsotaan testi kokonaisuutena. Jos me ajatellaan pelkkää kelkkaa, niin toimintakyky olisi pieni. Mutta se pelasi pimeässä tosi hyvin, se ottaa kantaa hyökkäyksissä. Täällä muuten niin kokonaisuus nostaa sen +1 kohtuulliseen, mutta pikkasen jää rima väpättään, että ei sun kannata hirveästi leuhkia sillä. Tää on kauhean rohkea koira, mutta siis kokonaisuus huomioiden, niin kyllä se plussalle kääntyy. Et sitten taas se kelkka, se tartti jonkun verran aikaa ja apuja, mutta sitten sen jälkeen niin se ei jäänyt sille sitten kuitenkaan silleen sen isommaksi kummajaiseksi, se pääsi siitä tosi hyvin sen jälkeen yli. Et sillä pikkasen tulee tuolla tuommoista turhauman kautta ehkä haukkua, mikä vähän jarruttaa sen tekemistä. Terävyys +3, kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Siinäkin näkyy pikkasen silleen, että se vähän antaa myötän, että se ei ole ihan, kun uhka tulee lähemmäksi, niin se rupeaa pyöriin ja se ottaa löysät pois vaijerista ja pakittelee siihen silleen, että se on vähän niin kuin sinne tulossa. Mitään semmoista paniikkirempasua se ei tee siinä. Mutta se, että sillä ei niin pysy suunta silleen, että se olisi kireenä tulossa päälle sieltä. Siinäkin näkyy sitä pikkasen sitä toimintakykyä, mutta puolustaa kuitenkin itteensä loppuun asti. Puolustushalu totta yhdessä laumana liikkeellä. Hyökkääjä tulee, se on +3 kohtuullinen hillitty. Siinä on vähän semmoista viran puolesta haukkua. Se pysyy eessä kyllä hyvin ja vähän viran puolesta haukkua. Sitten kun uhka tulee ihan lähelle, niin sitten rupeaa tulemaan totisempi sävy ja vähän irvistystä ja muuta. Mutta se alkaa hyvin silleen hillitysti ja hallitusti, että ei se ihan raivona siinä ole, mutta se on kohtuullinen, on paras mahdollinen. Taisteluhalu. Meidän keppileikki, siitä se tykkää, mutta se alkaa vähän silleen dieselinä, se lähtee se keppi tosi hyvin pois. Sitten kun se saa vähän uhkaa siinä, vähän tuijotellaan kilpaa ja näin, niin sitten se syttyy siitä ja sitten rupeaa tulemaan puristusta siihen kepin pitämiseen ja näin. Mutta se olisi voinut käyttää sitä taisteluhalua, se mitä me olisi haluttu siihen, niin se, että se olisi käyttänyt sitä taisteluhalua paremmin tuossa kelkalla. Se olisi sen taisteluhalun avulla päässyt paremmin tutustumaan siihen, että siinä vähän, että minkä verran tuossa leikissä on sitä opittua, palkattua. Hyvä. Mutta synnynnäinen taisteluhalu, se, että miten sitä käyttää myös muualla, niin se on +2 kohtuullinen. Hyvin taistelee kyllä, jos se toimii hyvin palkkana, mutta pikkasen olisi toivottu vielä näkevämme sitä muuallakin. Hermorakenne, kuinka se kuormittuu, +1 hieman rauhaton. Taas tulee oikeastaan kelkka ja noi laukaukset, eli kelkalla niin se on jo tulossa, se on pariin kertaan tulossa, se käy hyvin lähellä, mutta sitten sillä alkaa tämä haukkuminen ja se vähän niin kuin ruokkii itse sitä pelkotilaa siinä samalla, että se ei niin kuin, sillä menee se toiminta vähän siihen, että sen pitää vahtia sitä kelkkaa ja haukkua ja ilmaista sitä ja sitten unohtuu vähän se asia siitä ja siinä kestää turhan kauan. Ja sitten se, mitä me katsottiin tuossa myös laukauksissa, se ei pelkää laukauksia, se ei niin kuin, meidän mielestä se ei niin kuin kuormitu silleen hermoista silleen, että se olisi niin kuin pelon takia tulisi sitä haukkua, vaan se on enemmän semmoista, että täytyisi jotain tehdä nyt ja mennä vähän semmoista niin kuin turhautumista noista laukauksista. Hermot pysyy, se on +1 hieman rauhoiton, mutta siis sen takia ei sen enempää. Mutta muutenhan se ei niin kuin hyökkäysten jälkeen, niin kaikki on ihan ok. Ja se niistä niin kuin, tai tynnyristä kerää paineita hirveästi ja tuossa se säikähtää aika lahjakkaasti tuossa haalarilla, mutta senkin ohi se menee hienosti, ettei se niin niistä niin sen elämä ei sorru. Temperamentti, kuinka se oikeasuuntaisesti ja oikea-aikaisesti reagoi täällä näihin asioihin ja minkälaisella voimakkuudella, niin se on +3 vilkas. Se näkee asiat, hyökkääjä tulee, niin se heti huomioi sen. Kelkka lähtee tulemaan, se huomaa ensimmäisestä kahahuksesta, että tuolla on ja se keskittyy siihen sen jälkeen. Tynnyri tulee, niin se väistää. Ne on hyvin hallittuja ne sen väistöt silleen, että niin kuin toi tynnyrikin, niin ei se vie sua tonne pitkälle pellolle sen takia, että vähän rämähtää. Se väistää alta pois ja kattoo ja se on siinä. Kovuus +1 hieman pehmeä. Tuossa näkee tuossa haalarilla se hyvin säikähtää, mutta siinä tulee vähän jarrua ja vähän haetaan sitten ulkokautta reittiä, mutta ei mitenkään pahasti, että sun ei tarvii niinku muuttaa reittisuunnitelmia ja se tulee kuitenkin takas tuohon kujaan ja näin. Mutta pikkasen jää silleen mieleen, että terveellä tavalla, että jos se siitä uudestaan hyppää, niin se ei enää osu enää toista kertaa.
Luoksepäästävyys, hyvän tahtoinen luoksepäästävä avo, siinä ei ole mitään ongelmia. Kaikkien hyökkäysten jälkeenkin hyväksyy hienosti. Ei jää mitään semmoisia kyräilyjä noista tilanteista. Ja laukaukset, pantiin nyt laukaus varmaan. Se ei ihan, täällähän paukkuärtysä on sellainen, että mikä reagoi niin kuin laukauksiin, mutta toi ei ihan, se rupeaa olemaan siinä lähellä sinne laukausärtysään päin. Mut ärtysässä täytyisi olla niin kuin se, että se pyrkii oikein kunnolla sinne ääneen suuntaan ja haukkuu oikein kunnolla niitä. Se ensimmäinen laukaus meni hiljaa, toisessa se haukkuu vähän sinne sun tänne, ei siinä ei ollut mitään kohdistusta. Kolmannella laukauksella se vähän rupesi olemaan jo niin kuin sinne suuntaan. Että näillä niin se on laukaus varma. Miinuspisteitä ei saatu mistään ja loppupisteeksi kertyi 174 kappaletta. Näin. Kiitos. Kiitos.